Moi, tää on varmaan nykyään mun yksiöinen kanava. Ja mä siis muutin tän kanavan nimeksi Sleistalli Rambo. Mun tallin nimi on siis Ramban talli. Eli joo. Ja mä en nyt tiedä, miksi mun profiilikuva ei päivittänyt, kun mä otin yhden kuvan. Olisin halunnut yhdestä mun hevosesta Aurorasta. Olisin halunnut kuvan. Sitten kun on 20 seuraajaa, tulee Sleis-esittely plus talli-esittely plus ukkeli-esittely. Eli ratsastajien ja muiden. Mulla on vain 3 ratsastajaa, mutta huhtikuussa tulee varmaan iso unboxausvideo. Koska silloin mun synttärit, joten saatte onnitella sit kommenteissa mua huhtikuun 8. päivä on mulla synttärit. Ja siis mulla on tyyliin tää mun talli on puoliksi mun itse rakentamaa, niin joo. Mä teen nykyään CapCutissa nämä videot ja lähetän YouTubeen. Ja mä laitan kuvauksiin tai johonkin laitan, vaikka kommentteihin laitan vaikka mun WhatsApp-kanavan, niin kannattaa käydä seuraamassa sitä, koska mulla on WhatsApp-kanava, missä on yli 300 seuraajaa, niin jos haluaa seurata, niin laittakaa kommentteihin, että haluatteko. Eli 20 seuraajaa spessu on iso. Eli talliesittely plus hevosten esittely plus ukkeleiden esittely. Eli mulla on vaan 3 ratsastajaa ja 3 muuta henkilöä. Ja sitten plus eläinten esittely myös. Eli 20 seuraajan spessu on aika iso. Mut joo. Ainakin nyt tiedätte 20 seuraajan spessu. Mä en enää näytä naamaa, koska mä oon muuttanut tosi paljon vuosien varrella. Me siis aloitettiin, kun mä olin 8-vuotias, mun pikkuveli oli 6-vuotias, kun se nyt oli, niin me aloitettiin salaatubettaminen. Ja me ei olla vieläkään kerrottu tästä, joten on todella salasta hommaa. Mutta jos sä tunnet mut, niin et kerro mun vanhemmille tai mitään, koska mä saan jää kiinni. Muuten mä saan varmaan puhelinarestiä ja kaikkea joo. Ketään ei varmaan kiinnosta tuo mun puhelinaresti. Mä voin kuitenkin käyttää tablettia ja tehdä videoita teille. Muistakaa jakaa tätä kanavaa eteenpäin ja kavereille. Saadaan nopeasti se 20 seuraajaa. Joten moikka ja kiitos kun katsoitte videon.